Okei, Riiko Sakkinen. Me istutaan tässä Volga-merkkisessä henkilöautossa Serlachius-museoiden lattialla. Mitä ihmettä, missä me oikein ollaan, mihin me ollaan matkalla? Viime vuonna Suomeen tuli ennätysmäärä turvapaikanhakijoita Venäjältä. Eli nämä ihmiset oli Afganistanista, Syyriasta, Afrikasta. Ja aluksi ne tuli polkupyörillä yli. Sitten Suomi keksi tiukentaa sääntöjä ja sanoi, että ainoastaan autolla pääsee rajan yli. Ja nämä turvapaikanhakijat sitten vaihtoi autoihin, osti tällaisia niin halpoja autoja kuin vaan saatavilla oli. Ja sitten tuli niillä yli ja haki turvapaikkaa. Suomen rajaviranomaiset sitten takavarikoi nämä autot, eli oikeastaan sitten ainoan omaisuuden, mitä näillä turvapaikanhakijoilla oli. Ja myi ne sitten huutokaupassa, Tulli siis myy nämä huutokaupassa. Ja tämä on nyt yksi niistä autoista, joka on sitten muutamalla satasella ostettu. Ja me haluttiin nimenomaan Volga-merkkinen, koska tämän teoksen nimi, Volgan lautturit, joka on tietenkin erittäin kuuluisan Ilja Repinin maalauksen nimi, joka mulle ainakin on sellainen, että jos mä mietin, että mikä taideteos ilmentää inhimillistä kärsimystä, niin Volgan lautturit on aika kärjessä. Ja tietenkin myös se, että mä aina kutsun itseäni realistiksi ja myös Repin oli realisti. Eli me istutaan sun installaatiossa? Kyllä. Tai sen aihiossa? Kyllä. Tähän siis tulee, me rakennetaan ikään kuin tämän auton sisään tämmöinen pikku Syyria. Eli yksi niistä paikoista, joista ihmisiä Eurooppaan on tullut hyvin paljon viime vuosina. Ja me käytetään siinä teoksia ja materiaaleja, mitä mä oon kerännyt omilta matkoiltani Syyriasta, jotka mä tein sinne sisällissodan alussa. Eli voisi ajatella, että me symbolisesti istutaan tässä nyt vähän pakolaisten paikalla, pakolaisten penkeillä tässä autossa. Me asettauduttiin tavallaan pakolaisten asemaan paljon konkreettisemminkin. Viime kesänä ja viime marraskuussa tehtiin 2 reissua. Seurailtiin pakolaisten reittejä pitkin Eurooppaa. Kerro vähän näistä reissuista ja niiden suhteesta tähän näyttelyyn. Tämä näyttely on tosiaan tehty niin, että kaikki nämä teokset, paitsi nyt just nämä, mitkä viittaa tähän Syyriaan ja muutamia pieniä juttuja lukuun ottamatta, niin käytännössä kaikki teokset on tehty nyt viime syksyn aikana. Kesällä me mentiin Euroopan unionin etelärajoille, ainoat maarajat, mitä EUlla on Afrikassa, eli Espanjan 2 kaupunkia, Ceuta ja Melilla, Marokon rannikolla. Mentiin sieltä maata pitkin ja ylitettiin rajoja todella monta kertaa. Nähtiin nämä rajat, eli nehän on, nämä Espanjan rajat siellä, ne on maailman toiseksi linnoitetuimmat rajat tällä hetkellä maailmassa. Niitä vahvemmat muurit ja aidat ja valvontasysteemit on ainoastaan Pohjois- ja Etelä-Korean välisellä demilitarisoidulla vyöhykkeellä. Sitten me tehtiin toinen matka taas tuonne Itäisen välimeren ja Balkanin reitille, mistä on paljon tullut ihmisiä. Eli aloitettiin Lesbokselta, sehän on siis saari aivan Turkin rannikolla, johon ihmisiä tulee kumiveneillä, no ne, jotka ei tietenkään kuole matkalla, ja sitten jatkaa siitä Balkania pitkin pohjoisempaa Eurooppaa. Eli siellä me todellakin ylitettiin aivan valtava määrä rajoja. Käytiin niin monessa maassa, että en oikein pysynyt edes laskuissa, missä kaikkialla oltiin. Eli meitähän nimenomaan kiinnosti ne rajat eikä ne maat sinänsä. Sä sanoit monta kertaa, että sä et halua tehdä sitä työtä, mitä journalistit tekee, eli nostaa sieltä jotain yksittäisiä ihmiskokemuksia, vaan sä koit tämmöisen, että meillä on tämmöinen laajempi tavoite. Joo, puhuu ilmiöstä ja tarkkailla sitä niin kuin, ei oikeastaan niiden pakolaisten silmin millään tavalla, vaan nimenomaan meidän eurooppalaisten silmin. Miten Eurooppa on muuttunut pakolaiskriiseissä, miten koko Euroopan idea tuntuu, että on tällä hetkellä muutoksessa, miten ihmisoikeudet, jotka aina on ollut Euroopalle hyvin tärkeitä, niin miten tuntuu itsestään selvältä, että niitä ei enää noudateta. No, mitä sä opit näillä reissuilla pakolaisten arjesta ja elämästä? Me nähtiin pakolaisleirejä, jotka oli syntynyt rajavyöhykkeille, eli 2 valtion väliselle alueelle, eli ihmiset on päässyt ulos jostain, mutta ne ei ole päässyt sisään mihinkään, eli ne on todellakin niin kuin tilassa, jossa niitä ei oikeastaan niin kuin ole olemassa. Sä ehdotit mulle näiden näkyjen tai niistä vaikuttuneena uutta sosiologista termiä Fifth World.
Neljäs maailmahan on sellainen termi, jota erityisesti Manuel Castells on käyttänyt, eli sillä viitataan ihmisiin, jotka elää täällä ensimmäisessä maailmassa, vauraissa länsimaissa, mutta ikään kuin kolmannen maailman oloissa tai vastaavissa. Eli siihen usein on luettu katuprostituoituja, asunnottomia ja myös sitten pakolaisia turvapaikanhakijoita. Mutta mä näkisin vielä, että meidän pitäisi vielä erottaa omaksi viidenneksi maailmakseen juuri nämä turvapaikanhakijat, joilla ei ole niin kuin pienintäkään niin kuin mahdollisuutta nimenomaan niin kuin olla olemassa ikään kuin virallisina henkilöinä, joilla ei ole mahdollisuutta päästä mihinkään terveydenhuoltoon. Niin kuin Suomessakin hyvin suuri osa ihmisistä on just sanonut, että paperittomilla siirtolaisilla ja pakolaisilla, niille ei tulisi olla oikeutta edes ensiapuun, että niiden pitäisi vaan antaa kuolla kadulla. Tämä mun mielestä luo vielä sellaisen viidennen maailman, sen neljännen maailman alle, jossa nämä viidennen maailman ihmisillä ei ole edes pääsyä sinne neljänteen maailmaan, joka niille voisi näyttäytyä jopa unelmana. Joo, mennään sitten näihin näyttelyn teoksiin. Nämä aika konkreettisesti syntyi näillä kahdella reissulla tai oikeastaan sen jälkeen. Kerro vähän lisää, muutama konkreettinen esimerkki. Mä voisin nostaa esimerkiksi tämmöisiä teoksia kuin Oodi ilolle tai nämä lasten pelastusliivit ja pyyhkeet. Haluaisitko kertoa, miten nämä matkat synnytti näitä teoksia? Joo, täällä on pari teosta, jotka on oikeastaan tehty ihan siellä matkalla, että nämä pelastusliivit, jotka mainitsit, niin ne on Lesboksen saarelta, eli sinne on tosiaan tullut satoja tuhansia ihmisiä pari viime vuoden aikana. Ja siellä on sitten tämmöinen aivan, siis vuori, se on varmaan se paras sana kuvaamaan sitä, hylättyjä pelastusliivejä ja kumiveneen raatoja. Eli niille ei tietenkään ole mitään käyttöä siinä vaiheessa, kun nämä ihmiset on päässyt meren yli. Ne tulee Turkista Izmiristä, jossa sit on tehtaita, jossa näissä pelastusliivejä tehdään, mutta ne ei ole mitään oikeita kunnon pelastusliivejä, vaan ne on feikkipelastusliivejä, joihin laitetaan täytteeksi jotain sellaista materiaalia, joka todellisuudessa ei kello. Ja ne, jotka tekee siellä näitä, niin on nimenomaan näitä pakolaisia, jotka yrittää ansaita rahaa, että ne pystyy maksamaan ihmissalakuljettajille, että ne pääsisivät sitten sieltä Turkista Kreikan puolelle. No sitten me huomattiin, että siellä oli myös lasten pelastusliivejä, eli täällä sijoissa on sitten Kapteeni Amerikkaa tai Frozenin prinsessoja tai muita lasten suosikkihahmoja. Ja me kerättiin näitä ja huomattiin, että niissä oli sitten vielä tekstit monella kielellä, joissain jopa suomeksi, että tämä ei ole hengenpelastusväline. Eli nehän on tämmöisiä niin kuin uimaanopetteluleluja, joita ei todellakaan ole suunniteltu siihen, että niillä joudutaan merihätään Välimerellä. Toisaalta sun työskentely on myös ominaista se, että sä jatkat sitä sun studiolla ja teet hyvin konkreettista tutkimusta. Sä vietät paljon aikaa internetistä, etsit tietoa. Ja musta tuntuu, että moni näistä teoksista on sit syntynyt tavallaan niin kuin sen tutkimustyön tuloksena. Ehkä viittaan johonkin tämmöisiin teoksiin kuin Matkalakkulapsi tai nämä kengät ja tikkaat ja pyyhkeet ja nämä duunit. Minkälainen prosessi se on? No näissä on nyt niin kuin yhdistelmä valokuvia, näkyjä, asioita, pohjautuen myös haastatteluihin, mitä me sitten tehtiin jonkun verran näillä matkoilla. Mutta tutkimustyötäkin on ihan erilaista tehdä, kun siihen on ikään kuin se pohja, niin osaa ikään kuin etsiä oikeita asioita. Että monet niistä jutuista on sellaisia, että mä en olisi ikinä ikään kuin osannut etsiä niitä, jos mä en olisi ollut siellä lähellä ja nähnyt ikään kuin näitä aiheita. Tässä näyttelyssä on myös joitain varsin tulenarkoja teoksia. Suoraan sanoen täällä on ihan sietämättömiä kuvia. Haetko sä skandaalia? Enemmän mua ehkä huolettaa se, että jos mun omat lapset tulee tänne kesällä käymään, niin miten mä selitän ne jutut. Et täällä ei nyt ehkä ole niinku mitään ikään kuin sellaista niinku ihan, vaikka sanotaan, että pornografista kuvastoa, mutta täällä on tosiaan yhdessä teoksessa on pakolaislapsi prostituoitu. Ja sitten meillä on hyvin rasistista materiaalia myös. Sun liike on taiteilijanakin kuitenkin tosi laaja. Sä puhut nyt yksittäisen ihmisen kärsimyksestä ja sitten sä puhut toisessa ääripäässä, sä puhut tämmöistä isoista ylikansallisista organisaatioista, vaikka Frontex, European Security Fencing. Mikä on näiden rooli tässä näyttelyssä? Joo, Frontex on tämä Euroopan rajavalvontavirasto, joka on vastuussa just
tämän hetken rautaesiripusta. Mä oon yrittänyt tutkia tätä juttua, niin se mitä mä oon saanut selville, että ehkä mitään rautaesirippua ei niin kuin fyysisenä objektina ollutkaan olemassa muualla kuin sitten Itä- ja Länsi-Saksan välissä. Eli mekin ylitettiin rajoja Balkanilla Kreikasta vaikkapa Makedoniaan, eli silloin Jugoslaviaan, jossa ikään kuin olisi pitänyt olla tämmöinen rautaesirippu. Mutta mä oon nyt ymmärtänyt, että sellaista ei ollut koskaan silloin olemassa. Eli kyllä siellä oli rajavalvontaa, mutta aitoja ei ollut ja ne aidat on rakennettu nyt. Eli nyt Euroopassa on isompi rautaesirippu kuin siellä on koskaan ollut. Ja European Security Fencing on yksi yritys, joka hyötyy tästä. Me nähtiin paljon konserttiina piikkilankaa. Se oikeastaan melkein kohoaa tämän näyttelyn jonkinlaiseksi symboliksi. ESF on malagalainen yritys, jota jotkut lähteet sanoo, että se on tällä hetkellä yksi Euroopan nopeimmin kasvavimpia yrityksiä. Ja se tuottaa oikeastaan kaiken tämän konserttina piikkilangan, mitä EU-rajoilla käytetään. Eli tietenkin kaikista kriiseistä joku aina hyötyy. Tämän näyttelyn nimi on Rajat kiinni, mutta oikeastaan sä vaadit niiden avaamista vai mitä? Mä vaadin rajojen avaamista. Mä vaadin erityisesti näiden köyhyyden muurien purkamista. Tämän näyttelyn nimi on Rajat kiinni. Siinä ei ole huutomerkkiä niin kuin tässä suomalaisessa kansanliikkeessä, joka vaatii kiinni, vaan tämä näyttelyn nimi viittaa siihen, että rajat on mennyt kiinni. Että jos joku nyt tällä hetkellä vaatii, että rajat pitää laittaa kiinni, niin tämä ihminen ei kyllä seuraa aikaansa. Ja se on sellainen, joka tuli hyvin selväksi näillä meidän matkoilla. Että ne rajat on kyllä niin kiinni kuin ne voi ikinä saada. Mutta jos ne työntävät tekijät, eli sota ja kurjuus pysyy siellä, niin mikään raja, vaikka se olisi miten kiinni, niin ei estä ihmisiä tulemasta yli. Mutta tietenkin mitä enemmän ne on kiinni, niin sitä enemmän ihmisiä kuolee matkalla ja sitä enemmän ihmissalakuljettajat tienaa rahaa ja sitä enemmän myös nämä turvallisuusfirmat tienaa rahaa. Ajatellaan nyt ihan oikeasti, jos Euroopan rajat todella avattaisiin tällä hetkellä, niin sieltähän tulisi miljoonia ihmisiä. Eikö koko Euroopan poliittinen, sosiaalinen, kulttuurinen järjestelmä ajautuisi kaaokseen? Eurooppa on ollut mukana aiheuttamassa näitä kriisejä, jonka takia ihmisiä tulee tänne. Eurooppa on ollut erittäin aktiivinen pommittamalla, tappamalla, silpomalla ihmisiä. Ja nyt ne ihmiset pakenee sitä. Mun mielestä meillä ei nyt oikeutta vaatia, että meidän oma Eurooppa ei saisi joutua kaaokseen, jos me on saatu muita maita tällaiseen kaaokseen. No eikö sulla tavallaan halua tarkastella tätä minkäänlaista, niin kuin mä sanon suoraan, itsekkäistä näkökannasta, että eikö tavallaan ajattele sun omaa perhettä, eikö tästä olisi niin kuin, hekin kärsisi siitä, että Euroopan järjestelmä romahtaisi, eikö se pelota sua? No sitä mä voin varmaan miettiä ihan itsekseni, mutta taiteilijana mä en voi olla itsekäs, vaan taiteilijana mun pitää olla poliittinen. Ja politiikka, silloin jos sitä tekee siitä lähtökohdista, että mikä itselleen tai omalle perheelleen on hyvä, niin silloin se on aivan perversia. Silloin se ei ole politiikkaa, eli yhteisten asioiden hoitamista. Kiitos Riiko Säkkinen.